Tää. Mitä? Hei. Sä pelkäät niin vitusti. Mä lähdetään karkuun. Mulla mennä. Mulla on asbesti. Mä heittaan vitusti taas mä ajattelen. Mä ajattelen liikaa, mulla on nyt joku henkilö, mutta mä ajattelen liikaa, niin se heittää mulle päälle. Mä ajattelen. Ei vittu. Meillä lähti asbestit tulille taas. Joo, ei kukaan. Nyt lähti Syklon B tulille. Tää oli vaan prank. Oli prank. Mulla taisi juosta pako. Pahavia. Asbestia siinä pahalla. Joo, ei. Tää rahat tuon kotiin. Asbesti saa. Joku on osunut oikeesti. Pizzalaatikoota ja perunaa ja... Katsokaa, että näe sen pinkin talon näkyy, kun siellä on ykä. Ei tästä. Puretaan läpi. Mitäköhän täällä? Asbesti. Kaikki kuuluu. Vittu on kuuma. Joo, hyi saatana homma. Mitä vittu on se? Katsokaa täällä niinku sanomaan. Mitä tuossa lukoo tosta alla? Ei se ollut lukossa. Joo, vitu. Nyt nuassa on sitä. Joo, Tönni. Tämä on vissiin sama. Nyt voi samalla jopa. Mennäänkö Explore? Se on mennyt. Iskoville nyt pökkää oven kiinni, me jäädään jumi. Täällä on kirja. Täällä on valoa tähän kirjaan. Hah? Käydäänkö tänne asumaan? Asbestikirja. Täällä on asbestia tuolla. Joo vittu. Siellä on joku askapaikka. Tuonne ei kannata mennä. Näytäpä sinne. Onko siellä villaa? Joo, hyi vittu, mä lähden tässä tuosta heti. Täällä on vittu asbesti. Koska olisi muutenkin paljon asbestia, niin oltais köysitetty sellaisella vitun tarrannalla, niin oikein asbestimaalla. Kyllä nyt vittu kuollut. Kato Joonuttaa seksitekstosta. Häh? Joonuttaa seksi. Pitääkö ottaa täällä? Mä vatta näkyy. Paikkaa, paikkaa! Joo, nyt ykäkuuli. Tää näitä potki näitä sitä. Mä en oo vittu mitään potkinut. En nyt enää mitään. Tää. No on varsin ihmisiä. Mihin? Siellä se on. Mitä vittua sä teet? Ei siellä ollut ketään. Kun en näe yhtään mitään. Häh?
Hetki. Mä tein taas Joonan kanssa. Tuutteko käymään? Täällä on aisaa saatan päällä. Pitää olla vissiin vettä vähän pois. Joo, tänne ei kautta, että ovi on ihan märkä näitte. Joo, täällä on... Oikeesti paljon. Eikö nekö nyt mennä? Tekijät paikalla. Mä ylhäällä jalalla. Mikä pitää se Googlissa vähän? Ei, mä tiedän. Mennäänkö sitten? Mennään sinne. Mennään sinne, siellä on ruumista. Ruumiita. Ruumis ei tarvitse. Joo, postilaatikot tänne jätetty. Mikä viisiin kuin katsotaan. Hypätäänkö alas? Ai se on ruumi. Sitä ei ole päivän omalla kauaksaan, se on hometta, mitä on vaarallista. Oletko ottanut maskin tuossa niin, että ne renki? No, täällä on jotakin juomista. Täällä on Auschwitzin suihku. Ei tänne ketään poliisit paikalla. Ootko poliisit? Vetkä. Vessa, käy Missä vetkä? Kustaanko? Saadaan... Joo, täällä ei oo mitään. Täällä on joku Auschwitzin suihku vaan. Freesin temperatuurissa. Täällä on freesin temperatuurissa. Oikeesti paljon. Vittu täällä on... Kato se reikä. Joo, minä vittu mulla alkaa ottaa keuhkoja. Joo, ei vittu. Tämmöisellä ruumilla. Joo. Kato, siellä on bandage. Mennäänkö ylös? Nyt on tästä huoletta, mitä ei saisi ihminen hengittää ollenkaan. Ei oo demon, kun ei oo huntannut vielä. Soittaa. Tää ei jossain vaiheessa ollut silleen ruumiissa on näin. Niin mä en se ole Niin. Kato, siellä on. Menkö ylös? No jos on sinne vitu ruumisuonaan. Ei me mennä vittu mikään ruumissa. Miksei? Miksei? Mennään auto kahdesta. Semmoista lukoski. Häh? Mistä tiedät? Mistä tiedät? Mun serkku sanoo. Käydään kokeiluun. Vittu, ei se ole niin vittu hätää. Tuossa näkyy ulos. Näkyy ulos oikeesti paljon. Tuossa taas joku tekijä taas. Ja mistä tekijä? Ui. Oikeesti paljon. Missä Täällä on taas freesing. Täällä me oltiin. Oikeesti paljon. Tää on oikeesti freesin varmaan. Ei vetetään vai se on home taas. Ai se on oikeesti paljon. No hyvin, Meillä on
Mihin se ruumishuone on? Häh? Pesuhuone. Se on joku luiska. Se on joku sulake, kato. Se on sulake. Joo, mennään nyt sinne sisääntulon kohtaan, mutta henkeä pitusta. Ei täällä on suolaa, me vaan tuli jalanjälkeen jo right. Mikä pakkaappi? Hei. Tuo on ulkoa jotenkin pakkaappi. Häh? Vakkaappi. Ei täällä nyt sellaista on. Oliko sillä paska vittu? Ei vittu. Asbestia siis. Joo, kuka on mennyt tonne lähemmäksi? Niin, no tosta on muuten ammuttu. No joo, ei oo. Hyi saatana! Kuvasta oikeesti ei vetu hänkää, ei pysty. Oli oikeesti paljon. Aika maksia. Meidän pitää tulla tänne sitten, kun mulla on kortti. Oikeesti pitää. Ei sitä saa